se on parantanut. Eli juuri tänään viimeksi yhdelle alihankkijalle annettiin oikeudet liittyen näihin voitelulistojen laadintaan. Että tuossa keväällä vielä toimittiin, että käytettiin vanhoja 2D-kädikuvia, kun pidettiin Teams-palaveria, jossa katsottiin voitelupisteen sijaintia. Nyt on huomattavasti helpompi, kun antoi oikeudet tänne TypH:iin, mikä on ajan tasalla oleva layoutti ja paljon tarkempi, niin se kommunikointi helpottuu näissä varsinkin työryhmäpalavereissa, missä ei olla tuo koneen äärellä, vaan ollaan suunnittelupöytien takana ja vielä Teamsillä. Ajan tasalla olevat toi dokumentaatio, konekuvat, niin varmasti suunnittelussa vähentää virheitä, että siellä tulee huomioitua kaikki hoitotasot, putkisillat ynnä muut, mitkä ei välttämättä näy niissä perinteiseen tapaan pidetyssä dokumentaatiossa, mikä aiheuttaa sitten siinä projektin asennusvaiheessa sitten yllättäviä lisäkustannuksia.